Terve! Domen pelitoimituksen top 5 top 2015. 5. Nyt ollaan top 5. Nyt ollaan oikeasti top 5. Viidennessä pelissä. Kyllä. Ja viidenneksi eniten ääniä sai Domen pelitoimituksen vuoden peliäänestyksessä. Mikä se oli? Se oli hieno paluu taas huipulle vähän heikomman viime esiintymisen jälkeen. Semmoinen pieni peli kuin Batman Arkham Knight. Rocksteady Studios taas kunnolla vauhdissa. Kyllä. Ne pakkomiehen kanssa. Voi että, siinä on peli ja pelisarja, joka on ollut aika vahva esimerkki siitä, että hei, lisenssipeli ei välttämättä ole paska. Ei jos sen tekee hyvin. Mm. Ja sitten toisaalta, kun Rocksteady ei ollut vetovuorossa, niin nähtiin, että se hyväkään kaava ei välttämättä kanna huipulla, jos tiimillä ei ole tarpeeksi hyvää osaamista. Mm. Ja sen jälkeen vähän pelotti, että saa Rocksteady kolmatta kertaa enää Batmanista irti huippujuttuja, mutta 4,5 tähteä suosituspeukku Domessa. Reippaasti ääniä vuoden peliarvostelussa, tai vuoden peliäänestyksessä, ei arvostelussa. Mm-hmm. Ja on tullut aika paljon lukijoilta ja yleensä pelaajiltakin rakkautta sitä peliä kohtaan, että on herättänyt tunteita, ja kyllä täytyy muistella, miten esimerkiksi sarjakuvataiteilija Petri Hiltunen on tykännyt kovasti Batmaneista, ja siinä on mies, joka tietää, missä menee hyvän viihteen ja huonon viihteen rajat ja milloinka ne yhdistyvät. Ja sekin on ollut sitä mieltä, että Batman on hyvä viihdettä. Batman on hyvä viihdettä. Ja taitava, loistava, hieno peli, hieno maailma, hienoja hahmoja. Kyllä. Hyvää taistelua, seikkailua, toimintaa. Kyllä. Valitettavasti myös yksi huoden ikävimmistä PC-julkaisuista. Batmanin PC-versiohan oli täyttä roskaa ja on ilmeisesti edelleenkin vähintään puolta roskaa. Mutta se nyt ei haitannut. Me pelattiin konsolilla pääasiassa ja pelikokemus oli oikein kiva. Sua ei haitannut niin, mutta mua sitten haitannut, niin. Aika monia haittasi, jotka pelasivat sitä PC. Kyllä, ja niin, ehkä jos PC-versio olisi ollut parempi, niin Batman olisi ollut korkeammalla listoilla, mutta nyt kävi näin. Konsoli on äänesti pelin kuitenkin top 5. Ja tässä tapauksessa myös minä olen siis konsoli Jonne. Mm. No, tämä nyt vähän rankkaa kuitenkin, että Master Race ja tällä tavalla kohdellaan kaltoin, että miten voi näin usein tapahtua tällaisia tosi onnettomia PC-julkaisuja? Niin, ehkä pelifirmat on tottunut siihen, että ne PC-julkaisut tulee liian helpolla nykyään, että on totuttu siihen, että pistetään pikkusen rahaa ja vähän aikaan niin hyvä tulee, ja sitten kun ei tulekaan, vaan projekti olisi vähän vaativampi, niin tulos näkyy taululla. Mutta kaikesta huolimatta, hyvä peli, erinomaisen hyvää viihdettä, kivaa DLC:tä, laatutuote. Laatutuote. Niin. Viidentenä pelinä Domen, eli toimituksen top 5, Batman Arkham Knight. Mennäänpäs neloseen.